Miika, ole hyvä. Kiitos Anne. Tervehdys myös minun puolesta. Minä olen Miika Miinin, tuun Eduksilta ja voisin pikkasen ihan ensimmäisenä kertoa, että mikä tämä Eduks on, ennen kuin mennään tähän meidän varsinaiseen aiheeseen. Eli me ollaan täällä Lappeenrannassa kaupungin sisäinen toimija ja meillä on oikeastaan kolme päätehtävää. Myö huolehditaan täällä Lappeenrannassa, että kaikki laitteet päiväkodeista peruskoulun kautta lukioon toimii niin kuin kuuluu, ei se tekninen tuki on meidän vastuulla. Sen lisäksi me järjestetään täydennyskoulutusta kaikista digimaailman ja opetusmaailman yhdistävästä hommasta. Tämä on yksi hyvä esimerkki siitä, että todella kiva päästä Otaviaikaiset tätä pakettia yhdessä vetämään. Ja sitten kolmantena on tämmöinen kehittämistoiminta, eli valtaosa meidän rahoituksesta tulee hankkeiden puolesta, ja siellä myös sitten pyritään tutkimaan kaikennäköistä uutta, mikä voisi sitten sitä opettajaa auttaa siinä opetustyön suorittamisessa. Ja meillä on tämmöinen pikkuinen porukka, meitä on 6 täällä toimiston puolella, ja sitten meillä on 10 dikaria tuolla kouluilla kentällä hoitamassa sitä lähitukihommaa. Tämmöinen ihan pikainen esittely siitä, ketä me ollaan, ja lähdetään sitten vähän tarkemmin tähän aiheeseen. Mutta tuossa Anne alkuesittelyssä jo mainitsikin siitä, että tekoälyhän ei ole mikään uusi juttu, vaan tämä on tosiaan sieltä 50-luvulta lähtenyt. Ja tällä hetkellä vaan mennään tämmöistä valtavaa nousukiitoa. Tämä ei ole missään tapauksessa ensimmäinen kerta, kun tätä tekoälyä kehitetään ihan hirveällä vauhdilla eteenpäin. Silloin 50-luvulla alkoi ensimmäinen, Alan Turing kehitti ensimmäistä tekoälyversioa ja tämmöinen Eliza chatbot oli siihen aikaan hienointa, mitä tekoälyllä saatiin. Mutta kehittäminen etenee tämmöisessä vähän niin kuin vuoristomaisessa mallissa. Et ekana kehitetään valtava määrä ja jossain vaiheessa tulee sitten se ikään kuin teknologian raja vastaan. Et joko se tapa, mitä yritettiin, ei olekaan se toimiva, tai vaihtoehtoisesti sitten se käytössä oleva rauta ei vaan riitä sen asian tekemiseen, mitä toivottaisiin. Ja siitä seuraa, tälle on ihan oma terminsä tullut, kuin tekoälytalvi, jolloin sitten se kehitys tyssää, se ei edisty oikeastaan minnekään, se ei näy missään mediassa, se ei kiinnosta ihmisiä, kunnes sitten löytyy joku uusi kehityssuunta. Ja tämä on nyt oikeastaan niin kuin kolmas tämmöinen isompi ylämäki, mitä mennään. Eli tässä se ylämäki ei ole siis haastava, vaan että se kehitys menee eteenpäin valtavaa vauhtia. Ja se on nyt tämä generatiiviset tekoälyt, eli tähän neuroverkkoon pohjautuvat systeemit. Ja olen kysynyt joka kerta, kun olen keskustellut jonkun aiheesta enemmän tietävän kanssa, ja niitä on muuten paljon. Jokaiselta on kysynyt, että onko tämä nykyinen kehityssuunta se, millä päästään siihen laajaan tekoälyyn, että se tekoäly on ihmisen tasolla tai jopa ihmistä parempi kaikessa tekemisessä, niin Mikko Hyppöstä lukuun ottamatta kaikki on ollut sitä mieltä, että tämä ei vielä ole se suunta, millä sitten päästään sinne laajan tekoälyn maailmaan. Et tässä ongelmana on se, että niin kuin Kari tuossa jo mainitsikin, että tämä ei oikeasti ole mitään erittäin valistunutta arvailua. Mutta se, mihin tämä johtaa, niin vielä ei todennäköisesti olla lähelläkään kaikkea sitä, mitä tällä nykyiselläkin iteraatiolla saadaan aikaiseksi. Ja ihan pikkasen avaan vielä tätä, mistä Kari jo puhukin, että miten se tekoäly toimii, koska tämä on aika oleellinen osa siihen, että ymmärtää sen, että mitä sillä tekoälyllä pystyy tekemään ja mitä sillä ei pysty tekemään. Ja tässä on kuva siitä neuroverkosta, eli tämä tämänhetkinen generatiivinen tekoäly pohjautuu tämmöiseen ihmisaivoista kopioituun malliin, eli siellä on neuroneita ja niiden välillä sitten kulkee hirveä määrä yhteyksiä. Ja tässä se tarkoittaa, että kun sitä tekoälyä on koulutettu, niin sille on annettu valtava määrä sitä dataa ja se on tehnyt sinne sen oman neuroverkon. Se yhdistelee niitä asioita sen mukaan, miten ne yhdistyy siinä opetusdatassa. Eli kun puhutaan saduista, niin hyvin usein siellä puhutaan sitten myös lohikäärmeistä ja linnanneidoista ja niin edelleen. Siitä muodostuu semmoisia palleroita, joihin yhdistyy erinäköisiä asioita. Ja tässä on sitten hyvin tiivistetysti se, että nyt kun me pyydetään siltä tekoälyltä jotakin, nämä värikkäät pallot täällä vasemmassa reunassa kuvaa sitä meidän pyyntöä.
me pyydetään siltä jotakin. Siellä pyydetään sitä nyt kertomaan vaikka se Satu Otaviasta ja sitten lappeenrantalaisista foliohattutyypeistä. Niin nämä pallot kuvaa niitä asioita. Siellä on Otavia, siellä on Satu, siellä on Lappeenranta, siellä on foliohattutyypit. Ja sen jälkeen se rupeaa rouskuttamaan. Ja täällä toisessa päässä on sitten se ulostulokerros. Eli täällä on se, mitä se saa aikaan. Se tekee sen sadun niillä reunaehdolla, mitä sille annettiin. Ja tässä välissä on musta laatikko, mistä kukaan ei tiedä, mitä siellä tapahtuu. Eli ei edes se tekoälyn kehittäjä tiedä, mitä kaikkea siellä välissä tapahtuu. Se johtuu ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että se datamassa, mitä täällä mustassa laatikossa on, on niin valtava, että sitä ei kukaan ihminen pysty niin kuin elinikänään käymään siitä kuin pienen murto-osan läpi, jos sille elämänsä omistaisi. Mutta se kone tekee siellä erinäköisiä yhdistelmiä ja sen pohjalta, mitä pyydettiin, sen pohjalta, mitä sille on aiemmin kerrottu, se arvailee meille sadun näistä aiheista. Mitä enemmän se tietää saduista, sitä sadun kaltaisempi siitä tulee. Veikkaan, että Otaviasta löytyy vähän vähemmän tietoa kuin saduista, niin sinne pystyy sitten tulemaan enemmän sitä avant-gardempata settiä, että siellä on vähän arvailua ja hallusinointia joukossa. Mutta tämä on siis käytännössä, mikä se systeemi on. Siltä pyydetään jotakin, sen perusteella, mitä sinne on syötetty, se arvailee sen, mikä siltä pyydetään. Ja siinä on koko tämä tekoälyn toimintaperiaate hyvin, hyvin tiivistettynä. No nyt sitten siirrytään tähän meidän omaan nurkkaamme täällä, eli tähän Microsoft Copilottiin. Ja en tiedä, onko tämä kaikille tuttu. Kerron pikkasen, mikä tämä on, ja kerron sitten vähän myös sitä, että minkä takia nimenomaan tähän on päädytty hyvin monissa Suomen kunnissa. Eli tämä Copilot, mistä nyt puhutaan, kerron kohta siitäkin vähän lisää, että minkä takia se on vähän hassu termi, on Microsoftin tämmöinen tekoälypalvelu. ChatGPT on todennäköisesti se paljon tutumpi. Se oikeastaan aloitti tämän nykyisen tekoälynousukiidon, sen markkinoille tuleminen. Tässä Copilotissa on sisällä oikeastaan, voisi sanoa, että on niin kuin sama sydän sykkii siellä kuin tässä ChatGPT:ssä, eli tämä OpenAI-niminen yritys, heidän tekemä kielimalli on siellä pohjalla, mutta se miten se eroaa tästä ChatGPT:stä, niin ChatGPT on vähän pikkasen ehkä villimpi ja pikkasen kokeellisempi, kun taas sitten tämä Copilot on enemmän tämmöinen ison perinteikkään estabiloituneen valtavan yritysjätin versio. Eli siihen on laitettu aika paljon enemmän tämmöisiä raja-aitoja ja erilaisia painotuksia, miten se vastaa. Ei ole Microsoftin etujen mukaista, että se antaa ohjeita pommin tekoon tai piirtää ihmisiä natsiuniformussa. Niin sitä on rajattu tosi paljon, mikä nyt vaikuttaa valitettavasti ehkä negatiivisesti siihen, minkälaisia tuloksia se antaa. Eli sillä ei pysty tekemään ihan kaikkea yhtä villiä ja eksoottista kuin mitä ChatGPT:n kanssa, puhumattakaan sitten tämmöisistä vielä rajoittamattomammista kielimalleista pystyssä. Se on myös toiminnoiltaan pikkasen lähempänä hakukonetta kuin ChatGPT. Eli ChatGPT:n lähtökohtakin on se, että se on ikään kuin tämmöinen keskustelukumppani ja sen kanssa voidaan jutella. Kun taas tämähän on Bing Chat alun perin, tämä Copilot, eli se on hakukoneen päälle ikään kuin koottu tämmöinen paketti. Ja se tarjoaa myös, kun siltä kysytään jotain, niin se tarjoaa oikeastaan aina, jos pystyy, niin ne lähteet, mistä sitä tietoa on netin puolelta haettu siihen. Hirveän määrä sitä tiedosta se hakee sieltä omasta koulutusmateriaalistaan, mutta se on myös reaaliajassa yhteydessä internettiin. Ja etsii sieltä niitä asioita sitä mukaan, kun niitä siltä kysellään. Ja tämä Copilot tuottaa sekä tekstiä että kuvaa. Sen lisäksi se voi tehdä sähköposteja ja LinkedIn-postauksia ja muuta tämmöistä. Mutta sen vahvuus on selkeästi siellä tekstin ja kuvan tuottamisessa. Ja sitten tämä outous, mitä olen ihmetellyt. Niin tällä samalla Microsoft Copilot-nimellä kysyin Microsoftilta, miten monta näitä on.
se Microsoftin edustaja sanoi, että hän lopetti laskemisen jossain 70 kohdalla. Siellä on siis yli 70 tuotetta Microsoft koupailut nimellä. Jostain syystä se on heidän mielestä hyvä idea, että samalla nimellä toimii valtava määrä erilaisia eri toimintoja tekeviä palveluita. Mutta kun me puhun koupailuista, niin minä tarkoitan tätä chattiversiota, johon pääsee käsiksi kuka tahansa, ja jota pystytään tietyillä reunaehdolla käyttämään myös sitten siellä opetuskommissa. No sitten ihan se peruskysymys, miten sinne Copilottiin pääsee käsiksi. Sille löytyy luonnollisesti, koska on Microsoftilta kyse, niin useampikin osoite, mistä sinne pääsee. Bing.com kautta chat tai copilot.microsoft.com on osoitteita, mihin pääsee millä tahansa selaimella käyttämään sitä palvelua. Tai sitten tämä Microsoftin Edge-selain, mikä on pitkään ollut enemmän tai vähemmän vitsi, niin nykyisin siinä onkin oikeasti ihan hyviä toiminnallisuuksia. Eli esimerkiksi sinne on integroitu tämä Copilot, eli ei tarvitse erikseen mennä sinne Copilottiin keskustelemaan, vaan siellä voit olla nettisivulla ja avata sieltä sivupalkista sen Edge-selaimen näkyviin. Jos me tuosta pikkasen näytän, miten se toimii. Eli ylänurkassa on tuommoinen merkki. Tämä on se Copilotin logo. Ja siitä kun klikkaa, niin se avaa tänne sivulle tämän näköisen keskusteluikkunan. Ja mitä se mahdollistaa, niin tässä pystyy keskustelemaan. Siltä voi tässä kysyä mitä tahansa. Se enemmän tai hyvin, enemmän tai vähemmän hyvin se ymmärtää myös, mitä tästä vierestä on auki. Eli siltä voi kysellä esimerkiksi, että etsi tältä sivulta, mistä siellä puhutaan, minkälaisia asioita sieltä löytyy. Tiivistä tässä sivulla olevan uutisen asiat pienempään pakettiin. Ja tämä ei tosiaan vaadi tämä käyttäminen mitään muuta, kun rupeat tästä juttelemaan sen Copilotin kanssa. Tässä on omia pieniä nyansseja. Täältä löytyy tämä Compose-puoli, mistä pystyy sitten laittaa sen tekemään esimerkiksi sähköpostia tai sitä mainittua linkkarin julkaisua tai tekemään luettelomerkkejä. Ja täältä pystyy sitten ohjaamaan vähän, minkä tyyppistä se tekee. Mutta tämä on oikeastaan vaan sellainen toinen ulkoasu tähän hommaan. Kaiken tämän saman pystyy tekemään myös tässä chat-puolella. Ja itse en oikeastaan koskaan tätä Compose-puolta edes käytä, koska se on vain rajatumpi versio, jossa on tehty asioita vähän eri tavalla näkyväksi. Eli tänne kirjoittamalla saa tehtyä kaikki nuo samat asiat. Täältä pystyy lisäilemään sinne kuvia, pystyy screenshotin laittamaan sinne, tai sinne pystyy lisäämään tiedoston. Eli tämän avulla halutessasi pystyt lähetät sinne jonkun dokumentin ja etsit siitä kyseistä dokumentista esimerkiksi tietoa itsellesi. Ja tätä pystyy käyttämään myös puhumalla. Että voit joko kirjoittaa tai pystyt sitten ihan käskyttämään sitä puheen avulla. Tähän sitten, mitä kaikkea tällä pystyy tekemään, niin pureudutaan pikkasen enemmän myöhemmillä kerroilla. Mutta tärkeintä on se, että löydätte ylipäätään tämän palvelun. Ja tosiaan se oikea yläraita Edge-selaimessa tai sitten jompikumpi näistä osoitteista. Ja tämä diaesitys tulee teille siis jo jakoon. En tiedä, onko Anne jo ehkä laittanutkin sen. Nämä on linkkejä, joista pääsette sitten suoraan sinne, jos pääsee unohtumaan se osoite, mille sinne pääsee. Ja nyt sitten oikeastaan se, minkä takia tämä palvelu on enemmän tai vähemmän opetuspuolella se, mitä valtaosa on päätynyt käyttämään. Eli käytännössä kaikki nämä tekoälypalvelut on ikärajaltaan K18. Joissakin näistä on tämmöinen mahdollisuus, että sitä pystyy myös 13 vuotta täyttäneet käyttämään, mutta siihen tarvitaan sitten huoltajan suostumus aina. Microsoft tällä hetkellä työnimellä Copilot for Kids työstää semmoista tekoälypalvelua, jota myös lapset pystyisivät käyttämään itsessään.
Tästä Vesa Äyräksen Microsoftin edupuolen päällikössä keskustelin ja kyselin, että minkä takia tämä kestää näin pitkään. Eli hänellä oli kyllä itse asiassa erittäin pätevä perustelu sinne. Eli jos mietitään sosiaalisen median saapumista, sitä hehkutettiin ja pidettiin vain hyvänä juttuna, ja tällä hetkellä sitä syytetään hirmu monesta ongelmasta, mitä ihmiset tällä hetkellä kokee, niin Vesa sanoi, että tämä on ihan niin kuin Microsoftin linjaus, että hyö ei halua sitä, että 10 vuoden päästä sitten Microsoftia syytetään hirveästi ongelmista sen takia, että hyö toivat markkinoille lapsille suunnatun tuotteen, josta sitten seurasi ongelmia. Eli jos tätä nykyistä co-pilottia on jo pitänyt rajata valtavat määrät, että se ei tee semmoisia asioita, jotka ei ole ihmisille hyväksi tai Microsoftin imagolle hyväksi, niin se määrä, mitä pitää estää lasten käytössä, on moninkertainen ja riskit on moninvertainen suuremmat, jos se tekisi jotakin asiatonta tai vaarallista tai muuta. Niin hyö haluaa testata todella tarkasti sen, että se ei tee mitään semmoista, mistä sitten seuraa ongelmia myöhemmin. Vesa sanoi, että ei kannata pidätellä hengitystä sen kanssa, että se tulee jossain vaiheessa se palvelu, jos hyö saa sen toimimaan, mutta mitään julkaisuaikataulua ei vielä ole. Tällä hetkellä se siis tarkoittaa sitä, että tämä tekoälyn käyttö sillä tavalla, että se noudattaa Suomen lakia ja ohjelmistotuottajien käyttöehtoja, niin se rajoittuu valitettavasti siihen, että se on vain opettajan työkalu, ellei puhuta sitten täysikäisistä opiskelijoista. Opettajahan pystyy sanomaan, että voitte käyttää palvelua, mutta ei voi oikein mitenkään velvoittaa, että käytä tätä palvelua, koska se on käyttöehtojen vastaista parhaassakin tapauksessa. Se, että ylipäätään opettaja pystyy tätä käyttämään, niin sekään ei ole ihan itsestään selvää. Kari puhui tuossa alkuun siitä tekoälyn kouluttamisesta ja siitä, että sitä dataa on valtavat määrät jo kerätty sinne ja sitä dataa pitäisi saada jostakin lisää. Niin luonnollinen tapahan on se, että kun ihmiset keskustelee sen ChatGPT:n tai Copilotin kanssa, niin se data kerätään talteen ja siitä saadaan lisää sitä koulutusaineistoa. Tämä on semmoinen, Anne puhui niistä ilmaista lounaista chatin puolella, niin tämä on vähän niin kuin semmoinen, että ei ole ilmaista lounasta. Se, että sitä palvelua saa käyttää ilmaiseksi, niin sitten siitä maksetaan sillä omalla datalla, mitä sinne annetaan. Ja se, että opettaja tai oppilasta puhumattakaan voisi syöttää sinne asioita ja sitä voitaisiin sitten käyttää opetusdatana, niin se ei sitten tietosuojan puolesta olekaan enää kauhean ok. Ja tämä on oikeastaan se syy, minkä takia tämä co-pilot on se, mihin tosi moni kunta on sitten päätynyt. Eli kun siellä ylänurkassa näkyy tuo punaisella neliöity vihreä merkki, se tarkoittaa sitä, että silloin käytetään tämmöistä suojattua yhteyttä ja silloin sitä dataa, mitä sinne syötetään, eli kun sille jutellaan, niin sitä ei käytetä mihinkään. Se jää pelkästään siihen käyttäjän keskusteluun, ja kun se keskustelu päättyy, niin se tuhotaan välittömästi. Ja tämä on semmoinen tekijä, mitä edellytetään, että sitä pystyttäisiin sitten opetusmaailmassa sitä tekoälypalvelua käyttämään. Ja tämmöistä toimintoa niin muut tekoälyvalmistajat eivät vielä oikeastaan tarjoa. Ja tässä on se, mitä Microsoft lupaa tästä Copilotista, ja tässä pitää huomioida myös, että taas on co-pilot ja on co-pilot. Eli kun puhutaan tästä co-pilotista, niin anteeksi, meinaan tukehtua. Tämä merkki on silloin käytössä, kun se on tämmöinen yritystili tai sitten oppilaitostili. Jos sinne menee ja kirjautuu omalla henkilökohtaisella tilillä, tätä merkkiä ei näy. Niin silloin se toimii tismalleen samalla tavalla kuin kaikki muutkin tekoälypalvelut. Eli se data, mitä sinne syötetään, se käytetään sen tekoälyn jatkokoulutukseen. Ja minkä takia se on ongelma, niin se tarkoittaa sitä, että se teksti, mitä sinne kirjoitat, niin se voi jossakin muodossa pompata esille jonkun ihan muun näytölle joskus samassa tulevaisuudessa. Eli se tekoälyhän ei ymmärrä, mitä se tekee, se vaan tekee riimiksejä.
siitä datasta, mikä sille annetaan, ja syöttää sitä sitten samoja sanoja eri järjestyksessä eri ihmiselle. Ja kun sinne jotain syöttää, niin se voi sitten tulla esiin jossakin muussa yhteydessä myöhemmin. Mutta tässä tapauksessa se asiakkaan data on suojattu, eli sen ei pitäisi päästä vuotamaan organisaation ulkopuolelle. No, tämä on tietysti lähtökohta varmaan kaikessa dataliikenteessä, mutta siihen on tosiaan sitten Microsoft panostanut, että se ei ole julkisessa jaossa missään ja niin edelleen. Sillä datalla ei kouluteta sitä kielimallia, ja sitten sitä chat-dataa ei edes tallenneta. Eli ne ei pääse näkemään, mitä se käyttäjä on sinne kirjoittanut, vaan se on pelkästään käyttäjä itsensä niin kuin omassa hallussa sen keskustelun ajan, ja se tuhotaan välittömästi keskustelun päätyttyä. Pikakommenttina skeptisenä avoimen datan kannattajana totesin, että lähtökohtaisesti kielimallista riippumatta niin kannattaa syöttää vain sellaisia aineistoja, joita voisi kuvitella jakamansa netissä. Et vaikka Microsoft sanoisi mitä, että ainakin suuryritykset on vielä sitä mieltä, että ne ei hirveästi ole hyödyntänyt co-pilottia tunkemalla koko intranettiänsä sinne, vaan pientä varovaisuutta ja skeptisyyttä vielä on. Ja sitten toinen juttu, että jos laittaa jotain organisaation materiaalia niin, ja mahdollisesti jopa opiskelijoiden vastauksiakin, niin anonymisoi kaiken datan, eli poistaa sieltä ihan nimimerkkiä myöten, keksii vaikka uudet nimimerkit, niin ei ole suurta ongelmaa sitten pallotella. Nyt vaikka mulla on esimerkiksi yksi tuttu proffa, joka tekee opiskelijoiden vastauksista korkeakoulussa, niin automaattisesti Gaussin käyrän jakauman niin silleen, että ChatGPT analysoi vastaukset ja ripottelee pisteet sitten luonnosmaisesti omin päin, kunhan se vaan muistaa anonymisoida sen datan. Lauri. Joo, eli ei, on ihan pakko sanoa tuohon väliin justiinsa tämä EU:n tekoälyasetuksen kansallinen jalkauttaminen tai toimeenpano, mikä on lähtenyt nyt käyntiin, ja Temmihän sitä niin kuin tiedotusta ja siitä organisoi ja muuta, niin sitten juuri näissä erilaisissa asioissa, että millä tavalla hyödyntää niin kuin tekoälyä sisältäviä palveluita, niin siinä kannattaa olla sitten erinomaisen tarkka, varsinkin näissä arviointiasioissa, ja juuri jos on jotain tällaisia, missä opiskelijat syöttää niitä materiaaleja ja muuta, niin siinähän puhutaan myös juuri tällaisesta korkean riskin tekoälyistä ja muista erilaisista jutuista, niin siinä on tiettyjä dokumentaatiovelvoitteita sitten tietyssä vaiheessa, että kannattaa siihen prosessiin tutustua ja muutakin, että minkä näköisiä velvoitteita siitä sitten tulee, jos näitä palveluita käyttää. Tähän sattuukin hyvin. Kari ja Lauri johdattikin, vaihdetaankin pikkasen järjestystä. Eli oikeastaan tähän aiheeseen, mihin se Copilot ei oikeastaan sovellu, niin mihinkään henkilötietojen käsittelyyn se ei sovellu. Eli niin kuin Kari tuossa totesi, älkää syöttäkö sinne nimiä, älkää syöttäkö siellä yleisesti käytössä olevia nimimerkkejä. Vaikka sitä dataa ei tallennettaisiin mihinkään, niin parhaassakin tapauksessa on se riski, että se keskustelu jää siihen auki ja se päätyy sitä kautta johonkin väärille tahoille. Eli mitään henkilötietoja älkää syöttäkö, ei nimiä, ei osoitteita, ei henkilöturvatunnuksia, ei lempinimiä, vaan pseudonymisoikaa tai anonymisoikaa kaikki, mitä sinne syötätte. Ja toinen juttu, eli mitä opiskelijatöitä, älkää syöttäkö sinne. Eli opiskelijalla on kuitenkin tekijäoikeus kaikkeen tekemäänsä, ja se, että jos se syötetään tekoälypalvelulle esimerkiksi arvostelua varten, sehän antaa sitä arvostelua. Se voi antaa sitä jopa todella hyvän arvostelun. En siis tarkoita, että se antaa siitä 10 tai 10 miinuksen, vaan se voi antaa todella hyvän ja kehittävän palautteen siitä esimerkiksi, mutta siinä liikutaan vähintäänkin harmaalla, enemmänkin ehkä mustalla vyöhykkeellä, jos ruvetaan niitä jonkun muun omistamia teoksia syöttämään sinne. Ja toisaalta siinä sitten ulkoistetaan se opettajan virkaehtoinen tehtävä suorittaa se arviointi. Eli jos kaksi asiaa pitää muistaa, mitä sinne ei laiteta, niin mitään nimiä ja kenenkään muun tuotoksia.
niin sillä pääsee jo aika pitkälle tässä tietosuojapuolessa. Ja sitten semmoinen juttu, mikä on erittäin tärkeä, ja tämä on myös semmoinen tärkeä asia niille opiskelijoille, oppilaille saada iskostettua, että Copilot tai oikeastaan mikään mukaan tekoäly ei ole kauhean hyvä väline luotettavien vastausten antamiseen. Eli se voi antaa täysin oikean, se hyvin monesti antaakin oikean järkevän vastauksen, mutta ihan tismalleen samalla tavalla se antaa täysin väärän vastauksen erittäin uskottavassa paketissa. Ja me saa Äyräs Microsoftilla tätä korostaa hyvin paljon, että sen takia tämän palvelun nimi on Copilot. Se ei ole se itsenäinen lentäjä, vaan se on se apupilotti siellä. Eli ei kannata luottaa siihen, mitä se tekee, vaan käyttää sitä apuna, tukena. Se voi antaa oikeita vastauksia, mutta kannattaa aina itse pitää ne langat käsissä, ottaa sieltä apuja, mutta ei päästää sitä siihen kuskin paikalle. Ja sitten vielä yksi asia, missä se Copilot ei ole kauhean hyvä, niin jos käsitellään tämmöisiä huonosti tunnettuja tai heikosti dokumentoituja aiheita tai kieliä, niin koska sillä ei ole sitä koulutusmateriaalia, minkä pohjalta se antaisi niitä laadukkaita vastauksia, tai se materiaali on vajaavaista heikkoa, niin se riski siihen, että se rupeaa hallusinoimaan, eli keksimään omiaan, kasvaa aina. Eli mitä paremmin se asia on tunnettu ja mitä laadukkaammin se on dokumentoitu, se laadukkaampia vastauksia se tekoäly antaa. Ja tämähän muodostuu ongelmaksi nimenomaan siinä, että ne asiat, mitkä on ihmisille tuttuja, niistä on paljon tietoa muutenkin, niin herkästi sitä tietoa lähtee sitten etsimään niistä, mitä sitä tietoa on vähemmän tarjolla. Ja siinä saattaa sitten mennä hyvin vahvasti mettään, jos lähtee tekoälyn, tämmöisen generatiivisen palvelun, Copilotin tai ChatGPTn kautta etsimään, koska se keksii sitten, että se täyttää ne tyhjät aukot ihan höpöhöpöillä, jos se ei tiedä, mistä se puhuu. Nyt jos tämä menisi liian negatiiviseksi tämä, mihin ei kykene, niin otetaan muutama asia, missä se on oikeasti todella hyvä. Eli se Copilothan tuottaa aiheesta kuin aiheesta tekstiä ja kuvia. Se tekee erittäin laadukasta, kunhan sitä osaa ajaa oikein. Sekä teksti että kuvat, niin se vaatii sitä, että sille annetaan hyviä järkeviä ohjeita. Toinen juttu, mitä se tekee hyvin, niin se osaa tämmöisiä olemassa olevia tekstejä muokata ja oikolukea. Eli yksi semmoinen esimerkki hyvästä käytöstä on se, että kun työ kirjoitatte joko itse jonkunnäköisen tunnekuohun vallassa tai vastaatte ihmiselle, joka on jonkunnäköisen tunnekuohun vallassa, niin hyvin herkästi ne viestit alkaa sisältämään sitä tunnelatausta. Nyt työ kirjoitatte sille vihaiselle vanhemmalle, joka on äärimmäisen suuttunut perjantai-iltana vastauksen, niin se ei välttämättä ole semmoinen, mikä rakentavasti vie sitä asiaa eteenpäin. Kirjoittakaa se vastaus, poistakaa siitä kaikki henkilötiedot ja syöttäkää se jollekin tekoälypalvelulle ja pyytäkää, että oot viestinnän ammattilainen, tee tästä viestistä tunnelataukseltaan neutraali ja malliltaan rakenteellinen, mutta säilytä kaikki asiat, mitä siinä on. Jolloin se tekoäly käy sen tekstin läpi ja se muokkaa siitä semmoisen, että se poistaa sieltä ne aggressiiviset rivien välistä hyökkäykset ja muut. Ja se ikään kuin luo semmoisen turvabufferin siihen viestiin ja vastaanottajan väliin. Se ei ole mikään isku sitten sitä vastaanottajaa kohti. Ja näin sitä hyvin usein päästään sitten paljon rakentavampaan keskusteluun. Samalla tavalla sitten oikolukeminen. Itsellä omassa työpaikassa on esimerkiksi yksi esimies, joka kirjoittaa hyvin nopeasti, niin hyvin paljon tekstin laatua parantaa se, että pyytää ihan sen, että käy läpi kieliasu, korjaa sieltä ne virheet ja epäloogisuudet.
Toisinpäin käytettynä sillä tekoälyllä pystyy tietystä materiaalista tai tekstimassasta etsimään asioita. Jos on esimerkiksi valtava määrä erilaisia dokumentteja, joista pitäisi koostaa jonkunnäköistä synteesiä, niin se tekoäly osaa sieltä niistä dokumenteista etsiä kohdat, jotka yhdistää niitä tai jossa niissä on eroavaisuuksia tai tiivistää kolme isoa dokumenttia pienempään muotoon ja poimia sieltä avainkohdat. Ja sinne tosiaan pystyy siihen Copilottiin lataamaan ne tiedostot sinne sisälle. Tässä tosiaan se, mitä Kari taisi mainita, että kannattaa vähän sitten miettiä, että minkälaista dataa sinne syöttää, eli niitä salassa pidettäviä tietoja ei kannata sinne antaa, koska kaikesta huolimatta siinä on aina riskissä, että niitä omia juttuja kannattaa pikkasen pitää turvassaan. No sitten semmoinen hyvin yksinkertainen, että jos pitää luoda jotakin uutta, sä oot kirjoittamassa viestiä huoltajille jostakin tapahtumasta, vanhempainillasta, mistä tahansa, niin se, että siihen saa jonkun uuden twistin tai se, että saa ylipäätään sen jotakin tuoretta siihen, niin siltä tekoälyltä, sille kun kertoo, että mitä halutaan, kohta kerran vähän, että miten se promptataan, mutta mitä halutaan, kenelle se on kohdennettu ja niin edelleen, niin se antaa ehdotuksia. Ja en oikeastaan muista koskaan, että se ensimmäinen ehdotus olisi ollut se kauhean hyvä tai ratkaiseva, mutta siitä pääsee alkuun, se ehdottaa jotakin, ja kun sen kanssa rupeaa sitten sitä keskustelua käymään, pidetään semmoista iteratiivista prosessia yllä, kysytään sitä samaa asiaa vähän eri tavalla, muokataan sitä ja lähtökohtaa, niin se aloittaa ihmisillä helposti tämmöisen ajatusprosessin itsellä, ja siitä sitten niin kuin sen tekoälyn tai tukiälyn avulla pääsee sitten usein johonkin semmoisiin, mihin ei olisi niin kuin pelkkien omia ajatusten kanssa yksin palautellessa päässytkään. Ja sitten vielä yksi semmoinen juttu, missä tämä tekoäly on aika näppärä, niin tämmöiset nopeat käännökset. Eli mikä tahansa teksti kääntyy suht nopeasti toiselle kielelle. Se kielen käännös ei ole Copilotissa esimerkiksi täydellistä, mutta sillä saadaan käännettyä se semmoisen muotoon, että jos vaihtoehto on, että se vastaanottaja lukee suomea tai ei mitään, niin sillä saadaan kuitenkin se viesti paremmin perille. Tähän löytyy sitten omia työkaluja, esimerkiksi tämmöinen kuin DeepL-niminen tekoälypalvelu, joka tekee tällä hetkellä parasta käännöstä, mitä mikään kääntöpalvelu, Google Translate tai muu. Se on tämmöinen tekoälypalvelu, joka kääntää paljon isommissa pätkissä kuin sana kerrallaan tai lause kerrallaan, mitä valtaosa näistä kääntöpalveluista tekee. Se tekoäly pystyy kääntämään sen kielen vastaanottajan äidinkielelle niin, että ainakin se ajatus välittyy siitä. Siinä pitää vain sitten muistaa se, että kun sitä tekstiä kääntää, niin laittaa siihen yhteyteen tämmöisen ilmoituksen siitä, että tämä on käännetty tekoälyllä, että se saattaa sisältää virheitä ja jos on jotain epäselvää, niin ota yhteyttä viestin lähettäneeseen ihmiseen. No, tästä pikkasen jo tuossa mainitsinkin, eli kun sitä Copilottia ruvetaan ohjaamaan, niin se vaatii toistoja. Aina oikeastaan niin se vaatii useamman. Se voi olla 3 tai 5 tai 20 yritystä, että sieltä saa sen, minkä haluaa. Mutta kun sitä tekoälyä ruvetaan ohjeistamaan, niin nämä ovat sellaisia elementtejä, mitkä auttaa kummasti siinä. Eli jos sille tekoälylle annetaan rooli, onko se visailuohjelman pitäjä vai onko se oppilaan ohjaaja lukiossa vai onko se ammattimainen kielenkääntäjä tai konsultti, niin se ohjaa sitä, minkälaisen datan perusteella se rupeaa sitä vastausta muokkaamaan. Eli jos kerrotaan, että olet tohtori, niin silloin se jättää vähän vähemmän, että siinä lähdemateriaalin valinnassa ja Suomi 24 keskustelut ja keskittyy enemmän sitten sinne tieteellisten artikkeleiden puolelle ja niin edelleen.
sen roolin jälkeen olisi sitten hyvä antaa se tehtäväkuvaus. Mitä siltä halutaan? Oletko sinä tekemässä nyt kuvaa vai oletko tekemässä runoa vai oletko tekemässä juhlapuhetta vai monivalintakysymystä? Määritellään se, mikä on se haluttu lopputulos, mitä se co-pilot sitten rupeaa väseämään. Sitten sille voidaan antaa se aihe tai sille voidaan syöttää se materiaali. Eli jos halutaan tehtäviä tästä sinun tekemästä PDF:stä, niin syötetään se PDF sinne ja sanotaan, että tee tästä tehtäviä. Kenelle ne tehtävät on suunnattu? Onko ne 15-vuotiaille lukiolaisille, jotka ensimmäistä kertaa tutustuvat aiheeseen, vai onko ne suunnattu rehtoreille, jotka on kokoontunut ympäri Suomea ja ovat aiheessa jo alansa huippuosaajia. Se auttaa sitä tekoälyä sitten muovaamaan sitä vastausta sen mukaiseksi, mitä tarvitaan. Ja tämä on lähtökohtaisesti nämä on jenkkiläisiä palveluita, mikä jostain syystä johtaa siihen, että kun pyydetään jotakin, niin pitää pyytää ikään kuin pikkasen vaikeampaa, pikkasen haastavampaa kuin mitä itse olettaisi. Eli jostain syystä suomalaiseen kouluun se vaatimustaso on ilmeisesti erilainen kuin mitä sitten lähtömaissa on. Että jos halutaan semmoista keskivaikeita, niin kannattaa pyytää vaikeita kysymystä ja niin edelleen. Ja tyyli on sitten yksi tärkeä. Halutaanko, että se on humoristista? Halutaanko, että se on opettavaista? Halutaanko, että se on kannustavaa? Se vaikuttaa tosi paljon siihen, minkälainen se lopputuotos sitten sattuu olemaan. Ja nyt oikeastaan myös tuntuu, että me on käyttänyt aikaa jo oikeastaan melkein sen, mitä minulle luvattiin. Niin miettäkin sillä tavalla, että annan pallon eteenpäin ja jätän tämän seuraavan pätkän johonkin seuraavista kerroista. Eli hypätään tästä seuraavaan aiheeseen ja mennään eteenpäin.